Oot sä vielä koskaan käynyt akupunktiossa? En oo. Neulat pelottaa liikaa. Okei. Okay. Mutta tänään mennään tutustumaan kiinalaisen lääketieteen asiantuntijan Nina Haavistoon täällä Lahdessa. Tänään vähän perehtyy kiinalaisen lääketieteen saloihin ja Tuija pääsee akupunktiota kokeilemaan. Neulat ei pelota mua. Yes. Yes, mennään. Sä Niina vähän tästä sun yrityksestä. Mitä sun yritys tekee? No mun yritys tekee tietysti kaikenlaista. Että mä oon valmistunut hierojaksi 94 vuonna ja silloin mä ajattelin, että se ei ehkä ihan mun työ, loppuelämän työ. Ja mä ajattelin siihen rinnalle jotain muuta. Ja sit mä oon käynyt tämän kiinalaisen lääketieteen, josta mä valmistuin 2001 kiinalaisen lääketieteen hoitajaksi, eikun 2002. Ja myöhemmin sitten asiantuntijaksi. Mutta tämähän on semmoinen koulu, että tästä ei valmistu koskaan. Että elämä on pelkkää oppikoulua. Ja sit mä ajattelin vielä sitäkin, että se pelkkä akupunktio, hieronta ja akupunktio ja ruokavalio ei ihan riitä. Ja sit mä lähdin vielä niinku laajentaa, että mitä kaikkea muuta mä voin tarjota ihmisille. Ja sitä kautta mä sitten kiinnostuin kirjoittaa kirjaa. Mm-hmm. Eli tää ravinto on mun vahvuus tässä työssä. Mitä mä oon aina tykännyt katsoa noita ravintoasioita silloin, kun mä olin joskus aikoinaan fitnesskilpailija. Ja silloin mä söin aika paljon länsimaalaisittain hyvin, mutta kiinalaisittain ajateltuna niin aika huonosti ja huonosti voinkin. Ja sitten kun mä kävin tämän kiinalaisen lääketieteen koulutuksen ja näitä ravintoasioita, niin mä vaihdoin 2004 ravinnot täysin uusiksi. Ja sitten sitä kautta mä oon ruvennut voimaan vielä paremmin. Eli mä elän elämäni parasta aikaa nyt kohta 50-vuotiaana kuin silloin 30-vuotiaana. Eli en päivääkään vaihtaisi, että on ollut aivan mahtava koulu. Me ollaan käyty haastattelemassa aika paljon yrittäjää. Kaikilla on haasteena ollut just se, että kun on yksin yrittäjä tai pienyrittäjä, pitäisi niin moneen rooliin taipua. Oletko sä törmännyt niin tämmöiset, että pitäisi osata markkinoida ja myydä ja tehdä kuvattoja? No kyllä, ja mä oon todella huono siinä. Että siinä mielessä, että mä oon saanut mun ystävältä tosi paljon apua. Että se on niin monitaituri ja osaa niin neuvoa mua näissä, että miten tuoda esiin niin kuin, ja miten myydä ja markkinoida just näitä kirjajuttuja tällaisia. Niin nyt tuli mieleen juuri että tästä Facebookista, että kun mä oon perustanut sinne työsivut, niin se tavoittaa niin paljon kuitenkin ihmisiä. Ja se oli ihan hyvä esimerkki. Eilen meillä oli semmoinen ilmoinen tapahtuma täällä Lahdessa ja ihmisiä tuli niin paljon, että ne ei mahtunut sisään. Kun mainitsitkin, että Facebookissa oot, kyllä. Facebookissa, niin ootko miettinyt laajentumista muualle someen, Instagramiin ja... No hirveän moni mun kavereissa sanoo, että laajentua, mutta jotenkin tuntuu, että kun mä oon niin huono ollut tietokoneen kanssa ja mä haluaisin sit opiskella, mä pystyisin itse niinku tekemään sille jotakin, mutta kun mä haluaisin opiskella, mihin sä oot valmis antamaan aikaa? Sitten sitä helposti vaan antaa jollekin toiselle ja maksaa siitä palvelusta sen takia, että ei itse tarvitse käyttää aikaa siihen. Kun tuntuu, että haluaa enemmän laajentaa sitä omaa työtä kuin se, että mä lähden nyt opiskelemaan tietokonetta, mikä kyllähän mä nyt jotain perusjuttuja osaan, mutta... Mutta just tämä Instagram, niin näitä, niin olen kuullut siitä, mutta en ole siellä. Joo. Joo. Mites toi on vaikuttanut? Sä oot ilmeisesti tullut tuolla MTV3 haastattelussa. Joo. Onko tullut paljon lisää asiakkaita? Se on kyllä paras. Joo. Se on ihan mieletön. Muistan silloin 2012kin, niin se kirjan myynti, niin oliko se 3008 kuukaudessa. Ja kirjailijatkin monesti myy 2000 vuodessa. Niin se oli hyvä, kun mä tulin studiolta ulos. Muistan aina, mulla on laskuri vieläkin edelleen tässä mun kotisivuilla, niin mä katsoin sen laskurin vaan sen lukemaan, ja kun mä lähdin studiolle, niin se oli ihan mahdotonta, kun mä tulin kotia, niin mä sitten katsoin sitä laskuria, niin siellä oli 4000 kävijää sen, että mä ajoin Hesasta Lahteen sen tunnin verran tai jotain. Joo. Ja sitten oliko se parin päivän aikaa 10000 kävijää, ja sitten ne kirjatilaukset, kun mä avasin sähköpostin, oli 270 tilausta ja jotain, tai 270, sit mä avasin puolen tunnin päästä 70, sit mitä tää? Kun tavallaan mä otin 2 päivää vapaata töissä, kun mä tein 3000 kirjaa tai painatin. Ja mä ajattelin näin, että hyvä jos menis se 500kin, kun moni varotteli mua, että älä tee hirveen iso painatusta, että jos ei me kaupaksi, et jää käteen, mä sanoin, että se asia ei vanhene koskaan. Että mä voin aina myydä asiakkaalle sen mukaan vuosia, koska se asia pysyy kuitenkin niinku semmoisena, että se tarvii, monesti ne tarvii sitä asiaa.
niin kun tämä aika on tämmöinen, että ihmisillä on stressiä ja kiirettä ja kaikenlaista, niin tämmöisiä hyvinvointiasioille on kysyntää. Mä luulen, että koko ajan enemmän ja enemmän, ja ihmiset tulee, kun se tulee enemmän tietoisammaksi, niin sitä enemmän sitä vaan niin kuin tulee. Ja sitten se, että kun moni on käynyt lääkärissä justi kysymässä siihen vaivalle apua ja ei ole saanut, niin sitten joku saattaa sanoa, että ootko kokeillut tämmöistä, ja sitten tulee. Tuli mieleen tämä, että Timo Kaukonen, joka palo saunassa, on mun serkku ja lupasi, että mä saan puhua myös hänestä, niin mun ensimmäisessä kirjassa on hänestä kuvia, että lääkäri olisi leikannut, silloin semmoinen, tossa on toi reikä, niin lääkärit sanoi, että tätä ei kannata leikata, tai jos se leikkaa ja ottaa ihonsiirron terveestä jalasta, niin tää kun se laitetaan, niin se aukeaa täältä jostain muusta kulmasta, kun tää on näin rustottunut. Niin nyt me tehtiin sille, mä sanoin sitten Timolle tälle, että älä mene vielä leikkauksia, mä en yleensä sano asiakkaalle näin, mutta kun oli serkku, mä saat kokeilla. Laitettiin ruokavalio kuntoon, koska se on tosi tärkeää, aina sisältä hoidetaan ulos, ei koskaan vaan pelkkää pintaa. Mä olisin voinut saada ehkä tämän tulineulalla lämmitetään 400-500 asteeseen, se voi, niin kuin tuhoa bakteerit, että sitä voi laittaa ihan suoraan mätää. Ja se myös kuivattaa sen mädän ja kasvattaa uuden ihon. Mutta se aukeaa aina uudelleen, jos ei hoida sisätilaa, koska se poksattaa jostain kohtaa aina auki. Me vaihdettiin ruokavalio, akupunktio ja tulineulaa tänne. Sitten hän käytti ihan luontaishoitona niitä probiootteja, mikä on luontainen antibiootti. Propolistippoja siis. Niitä töpötteli tuohon, niin kuukaudessa meni ihan umpeen. Täällä on niin semmoisia, että sitä ei kukaan edes taju, miten pienestä jutusta on kiinni, kun hoitaa vatsa ja suolistoa, mikä tahansa vaiva. Niin kaikki lähtee sieltä hoitamaan. Kiitos niin. Kiitos. Kiitos. Kiitos.